Tervetuloa Tutopodin 13 jakson pariin. Tämä on mielenkiintoinen jakso. Tässä käydään pari eri puolta jääkiekkobisneksestä, eli aloitetaan pian business-puolen jutuilla ja sen jälkeen mennään sitten jääkiekkopuolelle. Kaksi eri vierasta. Ensimmäisenä tässä on operatiivinen johtaja Toni Arppe istuu edessä. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja sitten hetken päästä on Pekka Peksi-Virta kertoo sitten, miltä ensi kauden joukkue näyttää, mutta ei mennä siihen vielä. Ylipäätänsä nyt kohtuullisen seesteisissä tunnelmissa istutaan. Niinhän siinä sitten kävi, että Jokerit voitti Tuton pudotuspeliä ensimmäisellä kierroksella. Turha napista siitä yhtään sen enempää, parempi voitti ja vaikka kovasti laitettiin Jokereille kampoihin, niin tsemppiä heille loppukauteen. Mutta mennään asiaan, eli Toni Arppe, nyt on kausarit saatu myyntiin jo tässä vaiheessa kevättä, niin mikäs tässä on tausta? No ei nähty enää järkeä odotella sitä kausikorttien lanseeramista liikenteeseen, että mahdollisimman pitkää myyntiaikaa tavoiteltiin, että nyt jos kausi alkaa sitten syyskuussa, niin meillä on siihen asti aikaa myydä kausikortteja, niin koettiin vaan hyödyntää tämä aika, milloin meillä nyt ei ole paljon ottelulippuja myytävänä, että pitkä myyntiaika ja ehkä sitä kautta sitten parempi myyntitulos. Tuossa yksi asiakas sanoi mulle, että kausarit laitettiin ihan kuin Janne Ollila aikana myyntiin. Kupittaa legenda, joka täällä oli hommis 9 vuotta, mutta se kuulosti hyvältä ja lämmitti ainakin sydäntä, että jos jossain asiassa ylletään samalle tasolle, mitä Ollila toteutti täällä toimistolla. Hinnat on tuohon 200 euron luokkaa vähän molemmin puolilla riippuen noista mihin ryhmään kuuluu. Mitä sanottavaa sinulla on tuosta hinnoista? No me ollaan laskettu sitä, että mikä olisi meille kannattava kausikortin hinta. Tälläkin hetkellä se on vielä hiukan alle sen, eli annettiin nyt vielä semmoinen vähän alennettu hinta, mutta tarkoitus on nostaa se sille hinnalle, että se on meille järkevä. Eli meillä on Mestiksessä on niin haasteellinen tämä talous ja kulurakenne, niin on niin kuin pakko pitää tietyssä skaalassa noi kausikorttien hinnat, jotta ne on niin kuin järkeviä meille. Eli pientä hinnankorotusta on tultava joka vuosi, koska myöskin kaikki kulut meillä kasvaa joka vuosi. Eli nyt olisiko se ollut 29 € tämä ensimmäinen hinnankorotus ja ensi viikolla se on muutaman kympin enemmän. Mutta lähtökohtaisesti varmaan kausikortin pitäisi maksaa tuommoinen 239 € per kortti, niin sitten me oltaisiin niin semmoisessa järkevässä kausikorttihinnastus, millä Tutto pystyy toimintaa pyörittämään. Sä sanoit sanan kulurakenne. Kaikki tietää, että tämä on haastava maailma, haastava business, missä me eletään, mutta pystytkö sä heittämään jotain lukuja, mitkä ne vähän avaisi tätä, miten tämä jääkiekko lajina ja kuluina niin kuin on kehittynyt varsinkin niin kuin tähän kohtaan, missä ollaan? No käydään Tuton kulut läpi sillä tavalla, että jos ajatellaan se, että pyritään olemaan tuolla Mestiksen kärjessä näiden pelaajakorvauksen suhteen, eli meidän pelaajabudjetti on tuommoinen 200 000, riippuu nyt vähän, että voi lopussa mennä vähän ylitteen, jos valmennus näkee, että tarvitaan vähän vahvistuksia, mutta noin suurin piirtein 200 000, ja mä oletan, että me ollaan tuossa top 4, varmasti jokerit on oma lukunsa, ja sitten sen jälkeen Jokipojat, IPK ja Tuto on varmasti siinä nelikossa, niin jos ajatellaan näin, että 200 000 tosiaan pelaajabudjetti, sitten pelkästään pelaajien mailat on sitten reilusti yli 100 000 €, sitten meidän vieraspelien kulut on rafli 100 000, siinä kun mennään hotellit ja bussit ja ruokailut ja tämmöiset kulut. Sitten siihen jos lisätään kotiottelun nämä kulut, niin pelkästään se hallin ovien avaaminen maksaa meille 5 000 € välittämättä nyt siitä, että onko siellä vielä yhtään yleisöäkään paikalla. Ja sitten tietysti tulee toimiston kulut, valmennuksen kulut, niin se on taas 200 000 siihen lisää. Plus sitten turvajärjestelyt ja kioskimyyjät ja ravintolat ja nämä, niin se tulee taas 100 000 lisää. Eli nopeasti laskettuna siinä oli varmaan kuin 700 000 jo meni niin kuin isossa kuvassa vaan heitettynä. Ja sitten on tietty muuta sälää siis ympärillä. Mutta tämä kaikki pitäisi meidän tässä sarjassa kerätä ottelutapahtumista, kumppanimyynnistä. Tämä kaikki raha pitäisi niistä kerätä tietysti, koska toi TV-sopimus verrattuna liigaan
on minimaalinen, niin se yksi tulolähde on periaatteessa niin kuin pois. Niin sen takia tämä niin kuin haastavuus on sinänsä tässä läsnä. Mites toi taloudellisesti toi mennyt kausi sitten tässä on, millaisia lukuja sieltä löytyy? Niin, no mähän lähdin tuohon tammikuussa mukaan tuohon toimintaan, alun perin vähän kehittämään sitä toimintaa, ja sitten loppujen lopuksi niin kuin kaikki uutisista varmaan lukikin, niin toimitusjohtaja sai sitten lähteä pois palveluksesta, ja tulos on tappiollinen, se me tiedetään. Määrästä me ei osata vielä sanoa sen enempää, että meidän täytyy ensin putsata kirjanpitoa, jotta me saadaan oikeat luvut esille, eli niin kuin julkisuudessa meidän puheenjohtaja mainitsi, että meillä on ollut vähän kirjanpito hiukan sekaisin, ja se on ollut sekaisin, ja että kun se putsataan, niin se tulos vähän paranee sieltä, ja sitten loppukaudessa saatiin myös tehty 25% kasvu oheismyyntiin ja pientä lipunmyyntikasvua siihen, ne hieman parantaa sitä lopputulemaa, mikä sinne jää. Plus sitten ehkä sitten semmoisena konsernin silmin katsottuna, niin tämä lounasravintolan avaaminen tuottaa tiettyjä omia kustannuksia, että se vähän syö myös sieltä tuloksesta sitten pois. Eli se on varmaan se tämänhetkinen tilanne. Tappiota tulee, tarkkaa lukumäärää ei ole tiedossa, mutta en sillä lailla ole kovin huolestunut niin kuin siitä. Että tämän kauden tulos oli kuitenkin sillä lailla mun mielestä ok. Mainitsit tuonne, että loppukaudessa saatiin laivaa pikkasen tai tapahtumamyyntiä käännettyä. Millaisia konkreettisia muutoksia sä teit tuossa, kun tulit, ja miten se näkyi tosiaan sitten vielä toiminnassa? No ensimmäinen lähtökohta oli tietysti, että meidän pitää ruveta markkinointia kasvattamaan reilusti, ja sitä mun mielestä tehtiin jonkun verran, mun mielestä aika hyviäkin niin kuin tämmöisiä konsepteja niihin otteluihin, ja sitten ruvettiin markkinoimaan sitä itse ottelutapahtumaa ja sen sisältöä, että mitä siellä on siellä tapahtumassa, joka sitten tietysti kasvatti meidän oheismyyntiä, ei nyt kolminkertaiseksi, mutta aika isosti se kasvatti sitä. Sitten ruvettiin keskittyä siihen, mitä me myydään siellä otteluissa, ja saatiin parempi kate myös siitä, että siinä on niin kuin monta sellaista pientä asiaa, mitkä muutti sen ottelutapahtuman. Yleisö oli enemmän kiinnostunut meidän peleistä, ja toki täytyy aina huomioida se, että urheilukin oli mun mielestä parempaa tammikuun jälkeen, että mun mielestä pelattiin parempaa jääkiekkoa, mikä tietysti myös sit helpottaa sitä meidän markkinointia. Ja sitten mun mielestä mikä oli ehkä hienoin havaita siinä kohtaa, kun toimitusjohtaja vaihtui, niin kaikki työntekijät kääri vähän niin kuin hihansa ja rupesi painaa hommia, ja kaikki sai vähän niin kuin vapauksia myös tehdä niin kuin, ja toteuttaa itseään, että ei ollut niin kuin semmoista sidottua se toiminta enää. Yes. Miten nyt tämmöinen muutos saatiin aikaan tässä keväällä ja nyt on pelit pelattu, niin mitä tässä on odotettavissa, mitä muutoksia ensi kaudelle on tulossa? No, semmoinen ehkä iso muutos tulee nyt heti tuohon, kun kausi alkaa, niin Tuto ottaa oman fanikaupan pystyyn. Ja se on ennen ollut jonkun toisen toimijan hoidettavana, mutta nyt se tulee niin kuin Tuton alle kaikki. Eli kaikki se liikevaihto ja myynti tulee kaikki Tutolle. Ja se on jo iso osa ja iso muutos tähän kaikkeen. Sitten me markkinoidaan noita meidän pelaajia, eli mun mielestä meidän kannattajien pitää tietää paljon paremmin, että ketä meillä pelaa ja millaisia henkilöitä täällä on. Eli me satsataan siihen markkinointiin ihan eri tavalla, mitä me ennen on tehty. Sitten meillä on ehkä semmoinen, se on ehkä minun tehtävä suurimmaksi osaksi, eli tämmöinen kulukuri on rakennettava tänne, eli meillä on niin kuin positiivisia asioita, on niin kuin, että meidän yritysmyynti on esimerkiksi oikeasti aika hyvällä tasolla. Me myydään hyvin, mutta me tuhlataan sitä rahaa aivan uskomattomiin asioihin. Ja mä en tiedä, viittiinkö mä edes sanoa, mihin kaikkea mun on sitä rahaa laitettu, mutta ihan hölmöihin asioihin, mitkä ei niin kuin liity tähän meidän jääkiekkotoimintaan. Tai liittyy, mutta ei ole merkityksellisiä eikä niitä tarvittaisi. Eli kun me tuhlataan paljon rahaa, niin kyllä sitä sitten saa menemäänkin tässä kauden aikaan. Eli kulukuri on tärkeä, ja sitten tietysti me pyritään kasvattamaan meidän kaikkea toimintaa, eli jos me saataisiin yritysmyyntiin nostettua nyt sen 15-20% taas ensi vuonna, saataisiin lipunmyyntiin kasvatettu 15-20% oheismyyntiin, niin pikkuhiljaa me hilataan itsemme tämmöiseksi vakavaraiseksi mestisseuraksi. Mestiksestä arki on tietysti haastavaa, mutta Tutolla ja koko Suomi jääkiekolla on murroksen vuodet edessä, kun mietitään tätä useamman vuoden tulevaisuutta.
Toni, millaisena sä näet tämän pidemmän tähtäimen tulevaisuuden Tutossa? No niin kuin varmaan moni mediasta on nähnyt tämä, niin jopa Jarmo Kekäläinen on revitty tänne jo tekemään uudistustyötä, ja että jonkunnäköinen A- ja B-liiga uudistus sieltä on todennäköisesti tulossa. Kukaan nyt ei osaa sanoa, onko 12 ja 12 vai 10 ja 10 vai mitä sieltä sitten todellisuus on tulossa, mutta niin se on fakta, että Tuton tarvitsisi päästä siihen kuitenkin siihen B-liigaan. Eli aika isoja harppauksia täytyy tehdä nopealla aikajänteellä. Tässä varmaan mainitsinkin, että meidän konsernin liikevaihto on noin 1,4 miljoonaa, saattaa olla jopa 1,5 miljoonaa. Mutta pelataksemme hyvää jääkiekkoa niin kutsutussa uudistetussa A-B-liigasysteemissä, niin meidän pitäisi pystyä nostamaan meidän liikevaihto noin 3,5 miljoonaa tämän koko konsernin niin kuin osalta. Ja se vaatii tietysti meillä aika paljon toimenpiteen ja nyt pitää niin kuin, tavallaan niin kuin onnistua joka asiassa, eli kaikki myynnit ja kaikki, niin ne pitää olla tip-top ja just se kulukuri pitää olla kova ja saadaan niin kuin tämä homma rokkaamaan. Niin mä näkisin, että Tuton paikka on se B-liiga ja ehkä jonain päivän sitten voitaisiin ehkä pelata niitä paikallispelejä TPS-säkin vastaan ja kilpailla siitä noususta sinne A-liigaan. Et mä näkisin, että se olisi niin kuin se Tuton tulevaisuus ja se tekisi aika paljon mielenkiintoisemmaksi sen koko tämän suomalaisen jääkiekon ja varsinkin tämän Turun alueen. Et mä koen, että Turku on vähän ollut niin kuin tämmöinen jääkiekon mielekkyys ei ole ollut niin kuin tässä niin kuin katsojien silmässä. Et molemmat seurat ei ole nyt ehkä menestynyt tässä viime vuosina hirveän hyvin. Ja sitten se myös näkyy tietysti yleisömäärissä ja semmoisessa yleisessä kiinnostavuudessa. Eli nämä uudistukset tekisivät ehkä semmoisen kiinnostavuuden ja sitten ehkä TPS ja Tuto olisi lähekkäin toisiaan jo. Semmoinen semmoinen paikallisjuttu, niin kuin Helsingin IFK ja Jokerit tai Ilves ja Tappara, niin tänne Turkuunkin ehkä saataisiin, ja se ehkä kuitenkin sataisi molempia seuroja laariin. Et mä toivoisin, että se tulee se A- ja B-liiga, ja mä toivon, että Tuto on siinä B-liigas heti alusta asti, ja nyt koitetaan saada mahdollisimman nopeasti Tuto Salonkin kelpoiseksi siihen, että talousluvut on kohillaan, urheilu on kohillaan, ja eikä se mitään muuta vaadi. Ei muuta, kyllä mäkin sen verran urheiluramantiikkaa, että noi ajatukset tässä antaa vähän energiaa taklata näitä haasteita tässä hetkessä, mutta sinne ilman muuta tavoitellaan, kun mietitään, että missä Tuto on sanotaan 3-5 vuoden päästä. Toni, sä oot nyt vastaava operatiivinen johtaja tittelillä hommissa ja miten sun rooli jatkossa? Mitä tapahtuu? No hallitus on sillä lailla sopinut, että he huhtikuussa katsoo askelmerkit tämän uuden toimitusjohtajan tai operatiivisen johtajan tai minkälaisen tittelistä ikinä haluaa vaikka sit siihen rakentaa. Et ollaan sovittu, että tuolla on 31.3. mestislisenssi, hakupäivämäärä päättyy silloin ja sitten sen jälkeen he katsoo sen tarvittavan henkilön siihen, on se sitten kuka tahansa. Et näin tämmöisellä askelmerkeillä ollaan sovittu, että sen mukaan edetään. Hyvä homma. Siitä tiedotetaan sitten myöhemmin, niin kuin muistakin pelaajasopimuksista. Kiitoksia, Toni. Kiitoksia. Oli oikein mukavaa. Meillä on täällä vieraana Tuton urheilujohtaja Pekka Virta. Tervetuloa. Kiitos. Hei, nyt on kausi tosiaan paketoitiin tuossa joku aika sitten ja se on sitten toinen tarina, mutta sä oot ollut tässä vuoden verran tässä mukana ja juna puksuttaa eteenpäin, niin haluatko kertoa vähän, että mitä fiiliksiä sulla on tästä sun menneestä ajasta tässä modernissa Tutossa ja mitä meillä on lupaa odottaa jatkossa? No joo, fiiliksistä ensinnäkin on ihan loistavat fiilikset, ollut mielenkiintoista seurata tätä toimintaa ja pitemmän aikaa ja käydä keskustelua seuraajohdon kanssa ja tietenkin noiden tekijöiden kanssakin. Olla jonkin verran tuossa arjessa mukaan, varsinkin tuossa junnupuolella enemmän, että tietenkin niin kuin hakusessa on vähän muutos tulevaan ja tietenkin nämä tilanteet lähtee aina jostain liikenteeseen, niin tässä on myös määrätynlaista murrosta tietenkin ollut matkan varrella, on määrätyt asiat, mitä on tehty vuosikymmenet samantyylisesti ja sitten tietenkin niin kuin, niiden keskustelun pohjalta halutaan hiukan niin kuin reivata tuota suuntaa ja olennaista on tietenkin, että me oltaisiin niin kuin matkalla johonkin, kaikki ollaan täällä vähän jotain tekemässä, pelaamassa tai valmentamassa tai sitten tämä seura itsessään ja
nämä nykyiset haasteet, mitä on tulossa, positiiviset sellaiset. Eli nyt nähdään sarjauudistuksen myötä jo, kuinka paljon lisää mielenkiintoa niin kuin SM-liigaan on tullut näiden karsintojen ja jokereiden myötä. Se on selvä asia, että tämä tulee uudistumaan niin kuin jatkossakin, tämä jääkiekko johonkin suuntaan. Ja sitä taustaa vasten myös vähän muokata sitä ajatusta niin kuin toisen tyyppiseksi, mitä se ehkä nyt on ollut. Se ei ollut väärin, mä puhutun niin kuin menneeseen, enkä ollut tässä niin kovasti vielä niin kuin vaikuttamassa. Sanotaan, että nyt selkeästi niin kuin muokataan hiukan uudempaa suuntaan. Ja se suuntahan on sitä, että meidän on pakko saada tästä vähän omavaraisempaa. Me ei voida niin sanotusti muiden hyvillä pelailla joka kausi koittaa koota niin kuin joukkoita itsellemme. Ja se tarkoittaa sitä, että me tullaan nuorentamaan joukkoita jonkin verran, joskin meillä on aika hyvät pelaajat jäämässä tuohon, niin kuin olette huomannut, sopimukset, se ei ole mikään ongelma. Sitten on tämä toinen asia, mistä on paljon puhuttu, on tämä lainaaminen, liigaoptiot, se, että pelaaja pystytään viemään kesken kauden tuosta pois, niin ei kyllä tuota mitään jatkuvuutta niin kuin tälle toiminnalle. Että jos me tehdään kesätöitä ja maksetaan ja vielä palkkaa ja vehkeet ja lihapullat tuossa ja sitten joku käy jouluna hakemassa sen peluri pois, niin se ei ole enää niin kuin vaihtoehto. Ja se on tuottanut vähän huolta jollekin, että meillä ei olisi niin kuin tulevaisuudessa mahdollista saada tänne pelaajia jotain sen tyyppistä. Ja sen takia mä istun nyt tässä vähän rauhoittamassa sitä tilannetta, että meillä on todella hyvä tilanne niin kuin pelaajan kanssa. Meillä on tällä hetkellä 6 ketjullista pelaajia kiinnitettynä tuohon jääkiekkojoukkueeseen ja toistakymmentä puolustajaa. Me ei voida niillä nimillä tulla tällä hetkellä tietenkään ulos, koska siellä moni pelaaja edustaa seuraavassa vielä tällä hetkellä. Et siinä on totta kai niin kuin haastajaporukkaa mukana, mutta siinä on todella laadukkaita pelaajia myöskin. Et se ei ole se ongelma ollut ja päinvastoin ollaan saatu jopa tai jouduttu sanomaan jopa niin kuin ei kiitos. Mutta niistä sitten niinku myöhemmin niinku tästä koko muutoksen niinku ajatuksesta niin vähän paremmin sit jossain kohtaa, että jos mä rupean sitä nyt tässä avaan, niin se menee se puoli tuntia aika nopeasti, ettei tässä mitään ihmeä olla tekemässä, mutta kaiken kaikkiaan niin semmoinen olla matkalla johonkin tarkoittaa mulle urheilullisuutta, sitä, että seura tulee aina ensin, se, että ihmiset, jotka täällä vuorolla saa niinku toimii niinku seuran alla ja seuralle myöskin siinä omassa toimessaan ja keskittyy ennen kaikkea siihen omaan toimeen jokainen vuorolla, niin me päästään aika paljon pienemmän draamamäärällä ja härdelin määrällä, kun me hoidetaan vaan se oma juttu ja se yhteistyö. Ja siitä tietty mulla niinku esikuvana noita seuroja Kalpa tai Rauman Lukko esimerkkinä saanut olla tuo matkassa mukana, niin jos te katsotte Ilves Tappara näitä kesto menestyi, niin aika vähän siellä hötkyillään ja dramatisoidaan vuodesta toiseen, että se on jatkuvaa se toiminta tavalla tai toisella, pelaajat menee eteenpäin, mikä on tarkoitus tässäkin, jotkut pelaajat jää vielä auttaa seuraa, ottaa taas seuraavat uudet eteenpäin ja myöskin tämä meidän A- ja B-junnu toiminta täytyy tietenkin saada parannettua urheilullisesti ja tällä niin kuin lyhykeisyydessään on ollut se ajatus, mitä me ollaan seuran johdon kanssa puhuttu. Ja mä korostan nyt, että mä en tullut tänne töihin, vaan mut pyydettiin tänne töihin. Mä en ole tehnyt mitään linjauksia ja määräyksiä, vaan on ollut mukaan tätä keskustelua tekemässä. Ja sen seurauksena seuran tahtotila on ollut tämä. Ja mulle tämä on se ajatusmaailma, millä me voidaan joku päivä tehdä se positiivinenkin taloudellinen tulos ja saada tätä toimintaa kasvamaan ja ennen kaikkea löytää se suunta, että me ollaan valmiina, kun näitä sarjauudistuksia tulee ja paljon enemmän omavaran. Ja se ottaa tietenkin aikaa ja kärsivällisyyttähän se vaatii, mutta edelleen niin tilanne on paljon parempi, mitä voisi kuvitella tällä hetkellä. Just niin, tietysti kun lähdetään junioreista ja siitä kehityksestä tähän edustusjoukkueeseen, niin se on älytön maratoni. Tässä on paljon etappeja tässä lähitulevaisuudessa ja sitten mitä kaikkea tulee nimenomaan, niin kuin sanot, sarjauudistuksista lähivuosina, mitkä väistämättä tulee jossain muodossa tulemaan. Mutta varmasti nyt kannattajia tässä hetkessä kiinnostaa, koska nyt varmasti on ensimmäinen iso kohta, missä nähdään muutosta, niin millä tavalla tuo muutos näkyy ensi kauden joukkueessa, kun pelaajasopimuksia on nyt jo paljon, se joukkue tulee olemaan paljon enemmän sen näköinen kuin tämä linjaus odottaa, niin millä tavalla se tulee sitten näkymään noissa peleissä? No kyllä mä uskon, että se tulee, siis idea on se, että
me pystyttäisiin tekemään pienemmällä pelaajamäärällä, eli kehittyy matkan varrella. Yksittäiset pelaajat kehittyy ja se joukkue kehittää sitä peliä. Ja sehän ei kehity 5-60 pelaaja läpi kaudessa, mennään edestakaisin ja koko ajan pakkaa niin kuin vähän sekaisin. Vaan pyrkimys pelata sillä 30 plus miinus pelaajalla mahdollisimman paljon ja käyttää sitten niissä hetkissä, kun ne vaikeudet tulee joka kausi kuitenkin, niin niitä omia pelaajia sieltä asti. Meillä on nyt loistavat esimerkiksi vaan Väret tässä. Iso Lindholmi tuli tuo jokeripeli ja pisti vettä korvasta ja rohkeasti hieno maali Rantaset ja kumppanit. Näitä odotetaan lisää. Täytyy muistaa, että ne pojat on pelannut nyt U20-mestistä. Eli me puhutaan, että tuossa pitäisi olla 18 parempaa joukkuetta, paremmin töitä tekevää joukkuetta edessä. Se työ, mitä tuolla Aassa on tehty Kimi Wikströmin johdolla, niin se on ollut aivan loistava. Ja se innostus, miten se on otettu niin kuin vastaan. Nyt täytyy nyt miettiä, että jos niitä saataisiin 2-3 kautta peräkkäin ja edelleen, jos me saataisiin vähän imu ja lisää lahjakkuut niihin ikäluokkiin, että meillä on pessäkin paljon hyviä pelaajia, että me saataisiin tätä polku menee eteenpäin ja sitten se tuotetaan sinne edustusjoukkoeseen ja siellä se sama asia, että tässä lajissa hävii välillä ja tässä lajissa joskus, sanotaan, jos nyt saa muistella vaikka sitä joukkoa, että kun nousi joskus liigan tuton ihan pelaamalla, kun sain olla mukaan, niin ei me oltu kaikista kovin jengi, kun kesällä puhuttiin. Me oltiin kaikista kovin jengi, kun keväällä lopetettiin ja noustiin liigaa. Ja tästähän on kysymys, että kaikki ottaa aikansa ja jostain täytyy se hinta maksaa. Mutta ei me missään tapauksessa tule olemaan sen tyyppinen joukko, että me kilpaillaan voitosta joka ilta. Sitä ei tarvitse olla huolissaan päinvastoin. Mä uskon, että se joukkueen laatu tulee yllättää monet. Mutta siellä on paljon pelaajia, jotka on siinä kiikun kaakun, että saisi ehkä liigasopimuksen, mutta ei liigan pelipaikka. Pääsisi siihen jojo-porukkaan, mikä harjoittelee niin kuin liigan mukana ja sitten käy niin kuin mestiksessä pelaamassa. No meidän tahtotila ja ne asiat, mitä me ollaan saatu keskusteltu liigajoukkoon, että ne on sitten meidän pelaajia koko kauden ja ne aloittaa meidän kanssa nyt toukokuun, milloin ne aloittaa 5-6 päivä harjoittelee yhdessä siihen asti, että myöskään ennen siirtorajaa kukaan ei sieltä niin kuin häivy. Et siellä on muutamia tämmöisiä poikkeuksia, jos jotkut iso loukkaantumissuma tulee tälle joukkueelle, mikä on koonnut sen joukkueen ilman näitä pelaajia, niin totta kai herrasmiesmäisesti niin jatketaan sitä yhteistyötä, että pelaaja voi käydä, mutta se on aina minimissään niin, että se tulee siirtorajaa ennen niin kuin meille ja se, että koko kesä ja tämä koko tarina ruvetaan tekemään yhdessä nyt toukokuun alusta asti näillä kaikilla pelaajilla, mitä mä mainitsin, miinus ne, kenellä on se 4 viikon loma sitten joukkueen kauden päätteeksi näin. Ja siinä se tulee näkymään ajallaan selvästi, että se olla matkalla johonkin on se, niin kuin se juttu. Ja sitten meillä on loistavat kokeneet pelaajat Markkulan johdolla tuossa, mitä me saatiin jäämään tänne, niin Rautiasta kumppanit, ne tukee sitten taas ja näyttää, mitä se mestiskiekko on. Mutta sieltä aika paljon mulla on joku koittanut opastaa tässä matkan varrella, että kun mestisjääkiekko on jotenkin, tai mestis on jotenkin erillinen osa jääkiekkoa, niin mä oon nyt tässä ollut sen jonkun 10 vuotta ja saanut pelata P:t ja A:t ja ykkösdivarit ja liigat ja olla valmentajana niissä kaikissa, niin kyllä se on ihan jääkiekko edelleen ja samat niin kuin asiat niin kuin pätee, että tehdä kovin töitä, pitää ilmapiiri hyvänä ja olla sellainen rehellinen kilpailutilanne sen joukkojen sisällä ja sitten urheilu ratkaisee ja urheilu nostaa kokonaiskuvaa ja kiinnostusta sitä kautta toivottavasti seuran ja tutoakin niin kuin isompaakin kuvaa. Just niin. Ammattilaisurheilussa raha ja urheilu tietysti menee käsi kädessä ja tässä rakennetaan taas sitä kasvutarinaa, että näistä pelaajista tulisi joukkueena isompi summa kuin mitä he on yksinään, mutta millainen toi budjetti on ensi vuonna? Onko se suunnilleen samoissa, mitä se on ollut aikaisemmin vai millä tavalla vaikuttaako tämä linja nyt siihen tulevana vuonna? Ei kyllä ihan samoilla pelimerkeillä periaatteessa, kun tähänkin kauteen niin kun lähdettiin, niin annettiin lupaa niin kun toimia, jos puhutaan ihan pelaajien niin kun pelaajabudjetista. Sitten tietenkin tuommoisiin asioihin toivotaan niin kun lisää mielikuvitusta ja tekemistä, mitä voitaisiin ilmatteeksi parantaa. Eli se nyt kun mä sanoin, että jos me saadaan se joukkue mahdollisimman isosti koko, mahdollisimman aikaisin, niin meillä on täällä kuitenkin mahdollisuus käyttää Ruissaloa. Meillä on loistava olosuhde tuossa Kupittaan. Me saadaan olla jäällä siellä nyt kesä. Se on niin kuin iso lisämahdollisuus. Sen ympärillä yhteistyökumppanit on antanut punttisaleita, ei antanut vai miten on sovittu.
että kun mä en näe siinä muuta kuin mahdollisuuksia, mutta se into ja palo nähdä tätä asiaa niin kuin eteenpäin, ei nämä pelaajatkaan ole mistään puskista niin kuin vedetty, nämä on kaikki jotenkin tuttui meille valmentajille, ja jos ei mulle kaikki niinkään, kun mä en ole valmentanut enää tämän ikäisiä pelaajia, mitkä sieltä on tulos, niin tietysti meidän valmentaja tällä hetkellä on aika kokenut tuolta junioripuolelta, eli A-ta B:tä vetänyt jo pitkään, niin se tietotaito sama kuin A-valmentaja Kimi auttaa sitten, niin se on aika laaja, ettei sieltä, ei me mitään niin kuin arpoja mistään olla, että kyllä me ollaan tosi vakuuttuneet, että sieltä tulee moni yllättymään, kuin hyviä pelaajia sieltä tulee, mutta se on selvä asia, että se pelaaja itsessä, että jos se tekee valinnan siitä, että se ei lähde niin sanottu jojo-pelaajaksi, vaan haluaa koko kauden pelata, se on jo aika iso valinta. Sitten taas, jos sä pääset selkeästi liigajoukkueen rinkiin, niin eihän meillä nyt mitään mahdollisuuksia ole. Me puhutaan niin eri rahoista, että sitten kun ne pojat pelaa niin kuin ammatiksi. Mutta sitten on tämä haastava ryhmä tässä myöskin, mikä niin kuin tukee tota kilpailua, ja mä uskon, että siitä saadaan mielenkiintoinen. Että se on erilainen ajatusmaailma, sitä ei pidä pelästyä. Mä en edelläänkään, niin kuin mä sanon, niin taaksepäin ei ole mitään valittamista, eikä lähde sitä arvostelemaan, enkä väitä, että se on ollut väärin. Mun nyt pitää sitä ajatus niin kuin ostaa, jos me halutaan muuttaa jotain. Ja Einsteinin hulluuden merkitys jo aikana oli se, että ihminen toimii ja tekee samoja asioita vuodesta toiseen, mutta odottaa eri lopputulosta, niin se ei vaan niin kuin onnistu. Se pätee vissiin vieläkin. Niin, mä luulen, että se pätee moneen asiaan, mutta nyt se on ainakin niin kuin yleinen se ajatus, niin kuin miten tätä on mietitty. Ja tässä on ollut tämmöistä niin kuin murroskautta, mikä on inhimillistä, niin kuin mä sanoin, kaikki alkaa jostain ja on niin kuin olevia sopimuksia ja kuka minkäkin ostaa, mutta nyt kun se puhutaan uudesta sopimuksesta, silloin se asia tehdään niin kuin selväksi. Ja jos ei se jollekin niin kuin ole mieluisa, niin se on ihan fine. Että eihän täällä ole kenenkään pakko olla, eikä tänne kenenkään ole pakko edes jäädä, jos on niin kuin sopimus päältä näin. Mutta kyllä aika päinvastainen ollut jopa tämän vanhan joukkueen tai joukkueen, mikä lopetti, niin heidän niin kuin suhtautuminen tähän uuteen asiaan tuohon joukkueeseen, että ei meillä kyllä ole tarvinnut niin kuin siinä mielessä mitään negatiivista kuunnella tai huomata, että meiltä olisi joku niin kuin pako poispäin. Että kyllä Tuto kiinnostaa Turku kaupunkina nuo olosuhteet mestisjoukkoina, ja nyt toivottavasti tämä näkymä, mikä SM-liigassa jääkiekossa on tällä hetkellä Suomi jääkiekossa kaiken kaikkiaan, että me saataisiin tämä niin kuin 2 sarjaa tavalla tai toisella toimimaan yhdessä, niin mä uskon siihen, että se tulee tapahtua tavalla tai toisella aika lähitulevaisuudessa. Just näin, mutta tosi mielenkiintoinen joukkue, kuten sanottiin, parisenkin, vaikka kuinka paljon pelaajasopimuksia on jo tehty, me tullaan niiden kanssa julki tässä lähiviikkoina, toukokuussa osa viimeiset sitten, mutta kiitos Peksi, että tulit tänne vieraalle, me sovittiin, että puretaan tämä koko maailmankatsomus tänä kesänä vielä ihan aastaan yhden erillisenä jaksona, mutta kiitos tästä vierailusta ja Tutopodi jatkaa pian uudestaan. Kiitoksia. Hyvä, kiitos.